Tästä tää mopo-esittelyvideota. Tää on ihan perus Gilera SMT 2010 ja tekniikka on ihan 50 pytty ja 17,5 kaasari ja vakioputki. Ihan vakio. Välit oli muistaakseni sen 11,53. Ja joo, ja tästä kato, värimaailmahan on muuten punainen, mutta tupeet on siniset, niin nämä menee vielä vaihtoon, kunhan mä ne punaiset saan. Ja iskaria mä kans mietin, kun se on sitten keltainen, mutta kattoo sitten vielä joskus, että pitäisikö se laittaa eri väriseksi. Ja kun mitä mä oon tähän itse vaihtunut, niin tämän tangon mä vaihtoin tästä kultaisesta vaihtu tähän nykyään mustaan tankoon ja peili meni vaihtoon kans, tuli tuo alakautta ja uusi takakumi vanha on täällä. Tuommoinen. Oikein pintaa on jäljellä ja maalasin tästä tuon rungon. Voin laittaa kuvaa alkuperäiskunnostakin tähän. Tosiaan, että ei pitäisi muuta, niin sehän on moro.